joudun pitää nämä pois. No niin. Siellähän se Olli on ja kaappiaspäivät, niin minä lähden kohta tästä Iisalamme kohti, ja mutta hyvää reissu, eihän siinä mitään. Kiitoksia käynnistä. Reissu oli tosiaan hyvä, ja varsinkin tällä reissulla nähtiin se luonnon armottomuus, että kyllä, nöyrästi pitää vesille mennä. Eilen esimerkiksi aamulla hauen ja ahvenen tulo niin oli tosi, tosi hyvää. Välillä tuntui, että oikein liiankin hyvää. Mutta silti nöyrillä mielillä lähdettiin illan reissuun, ja kyllä se kääntää tuulen tuonne pohjoiseen ja idän suuntaan, niin kyllä vaan siellä kalalla suu alkoi menemään kiinni, ja me saatiin jokusia haukia, mutta todella huonolla syönnillä, ja sama oli ahvenella, että joka kerta nöyrillä mieli. Tämä oli sillä reissulle hyvä opetus, että näyttää, että vaikka olisi kuinka hyvät vieheet, vaikka olisi kuinka hyvät oppaat, niin ei sinne sankarina lähetä, että kyllä nöyrillä mieli, niin sieltä voi jotain saa. Kyllä, ja siellä meni, tällä kertaa meni metri sivusuun, mutta kyllä se vielä sieltä. Kyllä se joukko tulee, se oli vielä mun oikein huvitti, koska mä mielessäni toivon, että olisi sellainen kovin, että pottokoira sais metrin ylityksen. Viime kerralla se meni 13 sentillä yli, se oli niin raju, ja se oli se kuuluisa viimeinen heitto. Reilun metrin kala seuraa veneen viereen, niin kuin juna ja suu auki vieheeseen kiinni, ja no ei siinä. Veneen alle saman tien, ja ei sinä kerinyt kissaa sanoa, niin siima oli poikki. Kuitusiima, huono heikkous on se, että jos sen hankautuu johonkin, ja kyllä, jos se tommoseen alumiiniseen terävään kulmaan osuu, niin se oli siinä. Ja mitään ei mahtanut. Se ei ollut miehen huonoutta, ei se ollut mitään muuta kuin tommonen tosi tilanteen accident. Se on, siinä ei kerkiä, niin jos jälkikäteen miettisi, niin onhan jossitella mitä olisi voinut tehdä, mutta se on niin äkkitilanne, kun se tullut, että se on se sekunnista kiinni. Se on niin äkkitilanne, ja se tulee nopeaa, sille ei niinku maha. Ja ensi kerralla, se on turha jossitella, mutta ensi kerralla, kun kala ottaa veneen vierestä ja huomaa, että se menee veneen alle miljoona, niin siitä ei auta mitään muuta kuin pistää vapaa perästä sillä, että se olisi siellä niin veneen alapuolella. Mutta kun sitä toi tekee ehkä kalastuksesta parasta, että koskaan et tiedä. Ja se on tällaista. Ja nythän on syksyn parasta haukiaikkoja. Siellä on tuossa myymälästä otettiin vähän nomia mukkani. Juuri näin. Elikkä nyt, jos joku haluaa haukiennätyksensä rikkoa, ja haukiennätys sillä, että se ei ole täynnä mätiä, vaan se on täynnä pikkukalaa. Elikkä nyt hauki tulee syönnökselle, se hakeutuu tämmösiin karikoiden ympärille, virtapaikkojen reunoihin, matalille heinikkoalueelle, missä on pikkukalaa. Nyt kannattaa sitä pyytää. Ja niin kauan, kun vesi on yli 10 astetta, niin aika nopeilla kelauksilla, jos kala on aktiivinen. Ja sitten kun vesi lähtee vajoamaan alle 10 asteen, hauki kangistuu samalla lailla, kun suomalainen mies ei oikein mikään kiinnosta. Sitten hitaasti uppoavalla spintupella, tällä ihan hitaalla uitolla ja pitkillä pausseilla, niin haukee. Mutta samalla ahven syö hyvin, kuha syö hyvin, kirjolohi syö hyvin. Ei muuta kuin käykää testaamassa ja nauttikaa kalastuksesta. Tervetuloa Merikarvialle. Joo, ei mitään. Kiitos oli reisusta. Kiitoksia. Ja Jaakolle kanssa, niin otetaan tähän Jaakkokin tänne mukaan. Kyllä. Jaakolle kiitos. Kiitoksia. Ei mitään. Ei mitään. Näihin kuvia tulee. Yes.